Lahden Pelicans teki yhden kauden aikana merkittävän nousun, kun se nousi liigakarsinnoista pudotuspeleihin ja eteni puolivälieriin asti. Mutta kysymys kuuluu, että oliko Pelicans oikeasti parempi joukkue, vai keräskö se vaan maalivahtipelin avulla enemmän pisteitä, vaikka pelasi kokonaisuutena heikommalla tasolla. Kaikki muistaa, kuinka Pelicans oli edelliskaudella todella lähellä isoa katastrofia. Seura lähti kauteen täysin keltanokka päävalmentajalla, jolle annettiin käyttöön seurahistorian kallein pelaajakokoonpano. No koko kausi oli aivan totaalinen farssi, ja vasta helmikuussa Sami Kapanen otti tämän uppoavan laivan haltuunsa. Peli oli käytännössä jo menetetty, ja runkosarjan 15 sija vei Pelicansin playout-sarjaan Jukureita vastaan. Tän sarjan olisi pitänyt olla aivan läpihuutojuttu Pelicansille, mutta Jukurit vei sarjan kyselemättä voitoin 4-1, jonka jälkeen Pelicans joutui puolustamaan liigapaikkaansa Jokereita vastaan. Liigakarsinnoissa kuitenkin huomattiin aika äkkiä liigajoukkueen ja mestisjoukkueen tasoero, ja Pelicans hoiti karsinnat lopulta voitoin 4-1. Mutta se ei muuttanut sitä faktaa, että Pelicansin kausi oli mennyt oikeastaan niin pieleen, kun se vaan olisi voinut mennä. Sami Kapanen oli siis tullut päävalmentajaksi kesken kauden, kun runkosarjaa oli jäljellä vain 13 ottelua. Ja siinä tilanteessa Kapanen ei kerennyt rakentaa kunnolla uutta pelitapaa, vaan pyrki ensisijaisesti avaan joukkueen henkistä lukkoa. Viime kauteen lähdettäessä Kapanen sai tällä kertaa alusta asti mahdollisuuden valmentaa joukkuetta ja rakentaa siitä oman näköisensä. Tän lisäksi seura reagoi hyvissä ajoin kauden alussa ja laittoi koko apuvalmennuksen uusiksi, joka oli näin jälkeenpäin katsottuna ihan järkevä liike. Pelicans nousi lopulta 11, joka oli merkittävä parannus edelliskauteen. Mutta jos katsotaan vähän syvemmälle kuin pelkkää runkosarjasijoitusta, niin edelliskaudella Pelicans teki 171 maalia ja nyt viime kaudella tehtyjen maalien määrä putosi 137. Maalinteon putoamisen syynä oli huono viimeistely ja yksinkertaisesti huomattavasti vähempien laadukkaiden maalipaikkojen rakentaminen. Osa viime kauden parannuksesta tuli paremmasta rakenteesta ja matalamman tapahtumamäärän peleistä, mutta kaikista merkittävin osa tuli maalivahtipelistä. Bartosak pelasi 45 runkosarjaottelua noin 91 torjuntaprosentilla ja päästettyjen maalien keskiarvo oli vähän yli 2. Vielä olennaisempaa on se, että Bartosak päästi vain 99 maalia noin 113 maalin odottamalla, joten se voidaan todeta, että ilman Bartosakin ylisuorittamista Pelsujen pistepotti olisi aika isolla todennäköisyydellä jäänyt selvästi pienemmäksi. Hyökkäyksessä vastuuta eniten kantoi Dudas, Karvinen, Batna, Stapli ja Kumpula. Dudas teki 34 pistettä. Karvinen, Batna, Stapli ja Kumpula teki kaikki yli 20 pistettä, mutta ainoastaan Dudas ja Karvinen teki koko kaudella yli 10 maalia, joka kertoi siitä, että joukkueesta puuttui tarvittava määrä maalintekijöitä. Pudotuspeleissä Jyppi kaatui suoraan 3-0, mikä kertoi Pelicansin kyvystä puolustaa johtoasemaa, sietää vähämaalisten otteluiden painetta ja saada ratkaisevat torjunnat. Puolivälierissä Pelicans voitti KK:n ekassa ottelussa Bartosakin nollapelillä jatkoajalla. Tän jälkeen kuitenkin hyökkäyksen rajat tuli vastaan rajusti ja Pelicans hävisi 4 seuraavaa ottelua maalein 18-3. Kokonaisuutena Pelicans otti viime kaudella tuloksellisesti askeleen eteenpäin, mutta pelillisesti kehitys oli huomattavasti heikompaa. Totta kai se täytyy ottaa huomioon, että joukkueen pelaajabudjetti laski huomattavasti ja seura koki tietynlaisen nollauksen ton karsintakauden jälkeen. Mutta otetaan seuraavaksi katse kohti ensi kautta ja käydään ekana läpi Pelicansin merkittävimmät lähtijät. Merkittävimmät menetykset Pelicansille oli puolustuksessa, kun Daniel Nieminen siirtyi Nashville Predatorsin organisaatioon ja teki viime kaudella 17 pistettä. Pelicans menetti nuoren, liikkuvan puolustajan, joka pystyi edistämään peliä kiekollisesti ja jonka korvaaminen vaatii uusilta hankinnoilta välitöntä onnistumista. Kasimir Jürgensin mukana poistui puolustusvastuuta ja lähes 19 minuutin keskimääräinen peliaika. Jürgensin kausi ei toki ollut erityisen vahva, joten menetys näkyy enemmän puolustuksen syvyydessä kuin laadussa. Hyökkäyksestä Kim Nieminen vei mukanaan 17 pistettä ja käyttökelpoista alemman keskikastin maalintekoa. Lukas Zetterberg on puolestaan yhä virallisesti Pelicansin pelaaja, mutta lähtee isolla todennäköisyydellä Västeråsiin. Kokonaisuutena Pelicans menetti ennen kaikkea puolustuksen kiekollisuutta, peliaikaa ja kokoonpanon syvyyttä. Niemisen lähtö on selvästi suurin yksittäinen menetys, kun taas muiden poistuminen vähentää puolustusvastuuta ja vaihtoehtoja loukkaantumisten varalle. Eli vaikka Pelicans ei menettänyt kovinkaan paljon merkittäviä pelaajia, niin se on tehnyt aika mielenkiintoisia hankintoja ensi kaudelle.
Joten käydään seuraavaksi nämä pelaajat läpi ja pohditaan, että onko Pelicans korjannut viime kauden maalinteko-ongelman ainakin paperilla. Liam Howell on uusista hankinnoista vakuuttavin ja teki Kalmarissa 45 pistettä. Howell on isokokoinen sentteri ja on ensisijaisesti pelintekijä, joka pystyy suojaan kiekkoa ja antaa hyviä syöttöjä. Howell voi nousta Pelicansin kahden kärkiketjun keskelle, mutta sarjatason nousun vuoksi häntä ei voi vielä pitää varmana liigan ykkössentterinä. Oleksii Myklukha saapuu Slovakian pääsarjasta ja teki viime kaudella 55 tehopistettä. Myklukha on oikealta laukova sentteri ja on vikkelä ja luova kiekollinen pelaaja, jolle on suunniteltu hyökkäyksellistä roolia ja ylivoimavastuuta. Myklukhassa on hankinnoista ehkä isoin potentiaali, mutta myös suurin sarjatasoriski. Gabriel Fortier, eli monelle varmasti tutun Maxim Fortierin veli, pelasi viime kaudella Lexansin riveissä ja teki 16 tehopistettä. Fortierin vahvuuksia on luistelu, työmoraali ja aktiivinen pelaaminen molempiin suuntiin. Fortier on työmyyrä, joka voi täydentää kärkiketjua ja sopia Pelicansin pelitapaan, mutta Fortierin aiemmat näytöt ei lupaa varsinaista maalintekijää. Sakke Hämäläinen palaa Lahteen 2 kauden jälkeen ja teki viime kaudella 47 otteluun 15 tehopistettä. Hämäläinen tuo sentterisyvyyttä, aloitusosaamista ja kahden suunnan vastuuta. Puolustukseen Pelicans hankki Carl-Johan Lirbyn, joka teki Kalmarissa 33 otteluun 20 tehopistettä. Lirby on hyökkäyksiä tukeva ja kiekollisesti aktiivinen puolustaja, joka voi ottaa vastuuta ylivoimalla ja lisätä takalinjoille juuri sitä kiekollisuutta, jota Niemisen lähtö vei mukanaan. Pelillisesti hankinta on perusteltu, mutta Hockeyallsvenskanin johtavan puolustajan rooli ei automaattisesti siirry samanlaisena liigaan. Markus Nutivaara on nimekkäin, mutta samalla epävarma hankinta. Nutivaara palasi pitkän pelaamattomuuden jälkeen Kärppiin ja teki 30 ottelussa kovat 16 tehopistettä. Kausi jatkui 3 ottelulla Kölner Hajessa ja terveenä Nutivaara tuo rauhallisuutta, pelinlukua ja johtavaa kiekollista osaamista. Maalille saapuu Jussi Olkinuora parin ulkomaan vuoden jälkeen. Olkinuoran viimeaikainen taso on kuitenkin ollut aika heikko. Viime kaudella torjuntaprosentti jäi 87, eikä edellinenkään kausi ollut erityisen vahva. Olkinuora hankittiin selkeästi kakkosmaalivahdin rooliin ja on nykyisellä tasolla siihen sopiva. Kokonaisuutena Pelicans sai lisää kiekollista taitoa, sentterisyvyyttä ja vaihtoehtoja hyökkäyspeliin. Pelicansilla on kokonaisuutena myös enemmän pelintekoa ja hyökkäyksen syvyyttä, mutta maalinteon tehokkuus riippuu monen sarjatasoa vaihtavan pelaajan suorittamisesta. Kokonaisuutena hyökkäyksessä Havel, Myklukha, Fortier ja Hämäläinen tuo lisää syvyyttä ja pelintekovoimaa. Dudas, Karvinen, Batna, Stapli ja Kumpula muodostaa käyttökelpoisen rungon, mutta joukkueelta puuttuu yhä todistettu liigatason ykkössentteri ja varma maalien viimeistelijä. Maalinteon tehokkuus riippuu paljon uusien hyökkääjien onnistumisesta. Puolustus on Lerbin ja Nutivaaran myötä aiempaa kiekollisempi. Jordan, Falk, Johannesen ja Kousa tuo kokemusta ja Luhanka, Nurmi, Käyhkö sekä Amhamdi leveyttä. Mutta avainpelaajien korkea ikä ja Nutivaaran viime vuosien pienet ottelumäärät tekee osastosta haavoittuvaisen. Maalilla Bartosak on myös ensi kaudella selvä ykkönen. Olkinuora voi keventää Bartosakin työmäärää, mutta viime kausien tilastojen vuoksi tätä kaksikkoa ei voi nostaa liigan parhaimpien maalivahtikaksikoiden joukkoon. Mutta vaikka tämä kaksikko ei ole nimenomaan kaksikkona sarjan paras, niin Bartosak yksinään kuuluu edelleen koko liigan parhaiden maalivahtien joukkoon. Päävalmentajana jatkaa Sami Kapanen ja apuvalmentajina toimii viime kaudelta Ville-Matti Koponen, Teemu Leppänen ja maalivahtivalmentajana Toni Pasuri. Kapasen suurin tehtävä on rakentaa toimivampi hyökkäys- ja ylivoimapeli sekä vähentää riippuvuutta Bartosakista, koska ensi kaudella pelkkä puolustusrakenteen parantuminen ei riitä. Lisäksi seuralle on tullut uusi urheilujohtaja Jarkko Oikarinen Kalmarista Ruotsista sekä uusi toimitusjohtaja Juuso Pulliainen. Mutta nyt kun kokoonpano on selvillä, niin käydään seuraavaksi läpi Pelicansin ensi kauden vahvuudet, riskit ja realistinen sijoitus. Lähdetään liikkeelle vahvuuksista, ja Pelicansin selvin vahvuus on myös ensi kaudella maalivahti Patrik Bartosak. Bartosak pystyy voittamaan joukkueelle otteluita myös silloin, kun viisikkopeli ei ole parhaimmillaan, ja tulee kantaan isoa vastuuta myös ensi kaudella. Toinen vahvuus on hyökkäyksen syvyys. Viime kaudella vastuu keskittyi liikaa Dudasin, Karvisen, Batnan, Staplin ja Kumpulan varaan. Nyt Havel, Myklukha, Fortier ja Hämäläinen tuo keskikaistalle enemmän pelintekoa, kokoa ja vaihtoehtoja. Mutta sitten on riskit, ja suurin riski on hyökkäyshankintojen epävarmuus.
Havel tulee Hockeyallsvenskanista ja Myklukha Slovakiasta. Fortierin SHL-tuotanto jäi 16 pisteeseen. Jos näiden pelaajien peli ei siirry liigaan, niin Pelicansilta puuttuu edelleen ykkössentteri ja varma maalintekijä. Toinen riski on puolustuksen avainpelaajien saatavuus. Nutivaaran viime vuosien pelimäärät on pienet ja Jordan sekä Kousa on jo uransa loppupuolella. Syvyyttä löytyy, mutta johtavien puolustajien menettäminen pakottaisi nuoremmat pelaajat liian nopeasti isoihin rooleihin. Kolmas riski on viime kauden tuloksen toistettavuus. Pelicansin odotettujen maalien erotus oli lähes -18 ja Bartosak torjui selvästi odotusarvoa paremmin. Jos maalivahtipeli putoo tasoa alemmas eikä hyökkäys kehity, niin viime kauden 85 pistettä antaa joukkueen todellisesta tasosta liian myönteisen kuvan. Mikä on sitten Pelicansin todennäköinen sijoitus ensi kaudella? No tällä hetkellä realistinen sijoitus joukkueelle on omasta mielestä suunnilleen 10-15. Parhaassa skenaariossa Havel ja Myklukha onnistuu kärkisenttereinä, Nutivaara pysyy pelikunnossa ja Olkinuora muodostaa Bartosakin kanssa toimivan kaksikon. Heikoimmassa skenaariossa hyökkäyshankinnat ei tuota ja Bartosak joutuu jälleen kantaan koko joukkuetta. Silloin Pelicans voi pudota 15, eli suoraan alempaan sarjaan. Pelicans on siis aivan todella pienellä todennäköisyydellä ennemmin pudotuspelijoukkue kuin niiden ulkopuolelle jäävä joukkue, mutta marginaali on kuitenkin pieni. Materiaalissa on enemmän potentiaalia kuin viime kaudella, mutta myös liikaa kysymysmerkkejä. Mutta mitä mieltä te ootte? Onko Pelicans ensi kaudella varteen otettava pudotuspelijoukkue vai onko joukkueen kokoonpano tarpeeksi riittävä pudotuspeleihin? Jätä alas kommenttia. Kannattaa käydä liittymässä meidän Discordiin videon kuvauksessa olevasta linkistä. Arvostaisin myös, jos pistät kanavan tilaukseen ja jätät videolle tykkäyksen. Kiitos katsomisesta.